Jees, elipä höpistäänpä vähän noista metodeista. Loading. Minnes minun internet sinne mukaan nyt hävisi? Enpä ois taas halunnutkaan. No, mennään sitten näin. Metodeista, eli Java käyttää termiä metodi. C:ssähän me ollaan tutustuttu funktioihin, myöskin Pythonin parissa ohjelmoinnin perusteessa on ollut esillä termi funktio. Ja kun me puhutaan olio-ohjelmoinnissa, niin meillä on luokillaan jäsenfunktioita, joiden synonyyminä on sitten myös metodi. Puhutaan C++:sta, niin puhutaan ehkä enemmän jäsenfunktioista. Javassa se termi on metodi sitten enemmälti. Ja funktiohan on looginen ryhmä komentoja. Funktio on tietysti Javan tapauksessa aina luokan sisällä, koska se on jäsenfunktio. Ja funktion tarkoitus on tehdä sellaista uudelleen käytettävää koodia, että kirjoitetaan kerran ja kutsutaan niin monta kertaa kuin halutaan. Ja uudelleen käytettävää, se voisi olla kyllä yhdessä. Helpottaa abstraktiota. Tämä on niin sanotusti proseduraalista abstraktiota. Tullaan tuohon oliomaisempaan abstraktioon tuolla sitten myöhemmin, mutta tämä on tällaista proseduraalista abstraktiota. Vähentää monimutkaisuutta, me voidaan kirjoittaa se koodi vain kerran ja tietysti sitä kautta se vähentää myös koodin pituutta. Sitten meillä on tällä kertaa mutkien näkyvyysalue. Eli metodin sisäpuolella näkyvät määritellyt muuttujat näkyvät vain metodin sisäpuolella, eli tämä ei näy tänne toiseen, eikä tämä näy tänne näin. Tämä on tästä kohtaa esimerkki. Ja nyt pitää olla tietysti jonkunnäköinen keino, millä me saadaan sitten tätä tietoa siirrettyä metodilta toiselle. Ja sehän on tietysti sitten tällainen, kun meillä on täydellinen metodin määritelmä Javassa, niin sehän sisältää sen näkyvyysmäärän, eli aika usein se metodi on julkinen, public. Sitten sillä on se paluarvon tyyppi, tämä getLetter me palauttaa charin, eli kirjaimen, sen nimi on nyt getLetter, ja sitten se saa kaksi parametria, toisen tyyppi on stringi ja toisen tyyppi on int, ja parametrien nimet on name ja index. Eli oletettavasti tämä saa jonkun stringin, josta me otetaan jossakin indeksissä oleva kirjain, joka sitten palautetaan. Ja metodilla on siis tätä kautta mahdollisuus palauttaa kutsuvaan koodiin tietoa. Jos metodi ei palauta mitään, niin sen paluarvon tyyppi on void, eli tyhjä. Jos me jotain palautetaan sieltä koodista, niin sehän täytyy sitten olla tietysti sama kuin se paluarvon tyyppi, eli jos meillä on, eli tämä metodin, sen on pakko palauttaa charri, se ei voi alkaa palauttaa sieltä esimerkiksi auto-oliota, Java ei semmoista koodia hyväksy Pythonissa ja PHP:ssä, kun tällaista tarkkaa tyypitystä ei ole pakko käyttää, Pythonissa nyt ei pystykään, niin menee läpi sellainenkin koodi tarvittaessa. Mutta, eli siis jos meillä on joku metodin nimi average, niin se todennäköisesti palauttaa siis siinä tapauksessa keskiarvon, ja se on todennäköisesti liukuluku, koska kokonaisluku saattaisi leikata joissain tilanteissa tärkeitä desimaaleja pois. Sitten jos me kysytään jonkunnäköistä arvosanaa, niin se voisi olla charri. Tämä on tällainen brittipainotteinen, jossa arvosanat annetaan kirjaimilla. Are you asleep? No se on boolean, true, false, olla unissa vai ei. GPA.
GTA. Mitä se GPA tarkoittaa? Mun nyt tuli mieleen, että se on bruttokansantuote, mutta... Minkähän takia mä oon tänne tällaisen keksinyt? No ilmeisesti se on nyt joku tota... Great Point Ambridge. Se voisi olla kyllä tässä esimerkissä myös tuo cross domestic value, joka olisi niinku bruttokansantuote. No, print menu on tietysti sellainen metodi, joka ei... Toimisikohan tää nyt? Ei toimi. Print menu, eli se siis vaan tulostaa jonkun valikkorakenteen, se ei kysy mitään. Se ei tarjoa mitään, se vaan tulostaa, eli sen paluuarvon tyyppi on silloin voidi. Jos me kysytään taas opiskelijan nimeä, niin sillä me todennäköisesti halutaan stringi. Metodien nimeäminen on samat säännöt, kun puhutaan muuttujista tai luokin nimistä, eli periaatteessa mitä vaan. Se ei voi olla varattu sana esimerkiksi int, tai eikä voi alkaa numerolla. Eli meillä ei voi olla siis metodin nimeä yksi, siis niin kuin integer-numerona. Ja ei tietenkään voi pitää sisällään symboleja, paitsi alaviiva ja dollarimerkkikin taitaa. Kelpaako se javassa? Kyllä se nyt ainakin kalvot väittää, että se kelpaa se javassa. Metodin nimen tulisi aika pienellä kirjaimella. Ja sitten jos niitä sanoja on useampi, niin sitten mennään tällaisella camel case-tyylillä, eli aina jokainen sana alkaa isolla kirjaimella. Toinen vaihtoehto on laittaa sinne alaviiva sinne sanojen väliin, mutta sitä noissa metodeissa nyt harvemmin näkee. Mutta tähän on tietysti tuota omat tapansa erilaisilla yrityksillä, frameworkilla, kirjastolla, kielillä, eli mukaudutaan aina sinne tarpeen vaatiessa, niin kuin tuossa toisella luennolla tai videolla mainitsinkin. Myöskään toisen metodin tai metodin sisään ei voi määrittää toista metodia. Tähänkin maailmassa on tietysti olemassa pieniä poikkeuksia, joihin saatetaan joskus tulla. Ja muistetaan se, että metodit ei näe toistensa muuttujia. Samasta metodista voi tehdä eri versioita. Eli tässä meillä on method x, josta toinen metodi ottaa sisään integerin, toinen ottaa sisään float, ja molemmat palauttaa sitten int tyyppisen int-tyyppisen arvon. Nämä versiot eroaa parametrien määrän ja tai tyypin suhteen, eli toinen voi ottaa kaksi intiä, toinen voi ottaa vain yhden intin tai tällaisia. Paluarvot saa olla samaa tyyppiä tai eri tyyppiä. Pelkkä paluarman eroaminen aiheuttaa käännösvirheen, eli siis jos meillä on method x, joka ottaa parametriksi inti ja palauttaa float, ja meillä on method x, joka ottaa parametriksi inti ja palauttaa stringi, niin tällainen ei toimi. On olemassa ohjelmointikieli, jossa se toimii, mutta se on erittäin harvinaista. Javassa se nyt ei toimi, koska periaatteessa kääntäjä ei voi tietää, kumpaa me ollaan kutsumassa, jos me annetaan int-arvo parametrinä, jos molemmat sais intin. Parametrinen ei osaa ottaa kääntäjä silloin kantaa, että kumpaa kutsutaan. Sitten vielä sanan, eli meillähän on olemassa myös rekursiivisia metodeja. Eli siis metodi kutsuu itseään. Ja siihen nyt on ongelmia, joita ratkotaan kätevästi rekursiivisilla funktioilla, rekursiivisilla metodeilla. Ja tietysti tulee huomata, että se rekursio pitäisi joskus loppua. Tähän on oletettavasti käytännön ohjelmoinnissa törmätty, joten ei tarvitse tässä nyt törmätä. Kurkataanpa siis koodin puolelle metodeista puhe, eli lisätäänpä tänne Dogelle vaikkapa toinen
speak-metodi, joka myöskin palauttaa voidin, mutta nyt se ottaa sisäänsä stringin. Ja eipä se oikeastaan tee muuta kuin, että se palauttaa sen stringin. Tai siis printtaa sen ruudulle. Nyt mitähän tähän keksisi jotain sellaista. Eli nyt jos me määritetään täällä meidän toisessa speak-metodissa nyt jostain syystä nyt ihan tällainen string xxx, joka on foobar. Tällä ei nyt tehdä mitään tässä, vaan yritän demonstroida sitä, että täällä getAgeissa me ei nyt päästä käsiksi tohon. Jos me yritettäisikin ton iän sijaan palauttaa toi xxx, joka me on täällä määritelty, niin mitä tää nyt sanoo? Se sanoo sellaista, että ei löydy. Koska se on näiden sulkeiden sisällä ainoastaan olemassa tämä xxx muuttuu. Se ei tänne ageille näy. Ja vastaavasti, kun meillä on täällä nämä luokan privaatit muuttujat, niin ne näkyy tämän ja tämän sulkeen sisällä olevalla alueella. Tuohon tullaan myöhemmin. Eli nyt meillä on siis olemassa kaksi speak-metodia. Toinen ottaa sisäänsä stringin ja toinen ei ota. Katsotaan miten ne toimii. Eli meillä oli nyt sitten ei nyt käytetä tuota. Tässä vaan luodaan tää doge kylmiltään. Tulee tuollainen mediaseksikäs doge. Laitetaan se puhumaan. Ja nyt se puhuu tuon normijudanssin ja sitten puhutaan se niin, että annetaan sille hops, läppäin noin. Annetaan sille stringin parametri, ajetaan tää koodi. Eli ensin tulostetaan se, tai se koira syntyy, niin se tulostetun oman tekstinsä, sitten se normal speak, much speak, such happy, ja sitten tuota much credit, such student, niin se puhuu sen. Sitten tuolta Wowsta tuli vielä läpi toi tiedot, että se on väriltään pinkki ja ikää 12 vuotta. Eli näin käytettiin siis metodista, tehtiin kaksi erillistä versiota, jotka oli eroaa tuon parametrin puolesta. Koska meillä täällä nyt jotain muuta, mitä piti sanomani. Onnistuukohan sinne laittaa tuonne. Eli siis numeroa me ei tähän voida laittaa. Tästä tulee herja. Alaviivan me siihen voidaan laittaa. Nyt en nyt haluta kyllä sen alaviivaan laittaa. Voidaanko laittaa sen dollarimerkki? Joo, se toimii. Niin kuin monessa muussakin kielessä. Ämpämpää. Niin, eli siis toi kirjoita kerrana ja kuinka paljon tahansa, niin tuohon me voidaan tuolta heikata kanssa pois. Sinne kuuluu, eli me on nyt kerran kirjoitettu, että meillä on tällainen metodi, joka tulostautuu. Tulostaa tuon
tiedot, niin sittenhän sitä voi niinku kutsua ihan niin monta kertaa kuin haluaa. Tämä nyt oli jo aika tuttua huttua aiemmilta ohjelmointikursseilta. Laitanpa ton nyt kuitenkin tuohon takaisin, niin se helpottaa sitä opiskelijan, joka tämän koodin hakee, niin sen koodin käyttöä, kun se tuota pelaa suoraan, eikä tarvi lähteä kaivamaan sieltä vaikeiden revisioiden takaa. Näin. Joo, no ei mulla muuta. Tää on tuota metodeista nyt tällä erää tämän verran. Niin, tietysti kommitetaanhan me nyt tää koodi. Meinaa unohtua. Sekin tota äsken, kun edellisellä videolla, kun mainitsin tätä, siis puskataan sitä koodi nyt linjoilla, mutta samalla voi mainita sen, että kun me Fetchillä me haetaan koodi sieltä palvelimelta, ja silloin tässä mun omalla koneella oleva palvelimelta saatu koodi on silloin päivitetty, mutta jos mä haluan sen päivittää sen koodin, mikä mulla on tässä ruudulla niin kuin käytössä, niin silloin mä teen pullin, eli se pull tekee fetchin plus mergen, eli hakee palvelimelta koodin ja yhdistää sen tähän koodiin, mikä mulla on tässä koko ajan auki. Jos siellä on päällekkäistä koodia, niin silloin törmätään virheeseen, mutta jos siellä on vaan sellaista koodia, mitä mulla ei tässä ole mitenkään päällekkäisyyksiä, niin silloin mä saan tähän uutta koodia. Eli saattaa tulla vaikka uusia tiedostoja, jos mä oon jostain toisaalta sinne tunkassu. Eli nyt meillä täällä oli taas uusi kommitti. Näin ikkästään. Eipä tässä muuta. Lopetetaan tältä erää.